Peukalo osoittaa alaspäin, kämmenpuoli ulospäin. Tämän jälkeen siirrymme vasemman käden, joka siis oikean käden vieressä oleva uloke, peukalo alaspäin, kämmenpuoli ulospäin. Sen jälkeen liihautamme kuin kesän perhosen tämän vasemman käden tänne oikean käden päälle tällä tavalla näin ristiin. Ja tartutaan tiukasti sormet ja kämmenet yhteen puristaa tällä tavalla molemmista käsistä kiinni. Tässä vaiheessa jokainen voi sanoa itselle hyvää päivää kädestä pitäen. Aika hauskaa jo. Koskee myös kaikkia aikuisia. Kun teillä on kädet tällä tavalla tiukasti yhteen puristettuna, minä lasken 3, 1, 2, 3 ja sillä kolmosella kädet tiukasti yhteen puristettuna koko ajan käännetään peukalot kohti taivasta. 1, 2, 3. Varovasti nuori rouva siinä edessä, ettei tapahdu revähtymisiä, niin kuin jo mainitsin alussa. Jos ihmettelette, miksi se ei teiltä onnistunut, johtuu siitä, että te olette niitä tavallisia pulliaisia. Minä olen taikuri kekepulliainen. Yritys hyvä 10, jokainen voi taputtaa vähän itselle. Mulla laittaa pullo tänne pussiin tällä tavalla näin. Ottaa taskusta kuuluisaa taikahölynpölyä, heittää, hönkäsee, niin uskoa tai älkää, mutta se pullo oli kadonnut sieltä pussista. Ymmärtääkö rouva? Muutenhan se tippuisi tuohon lattialle, menisi rikki, eikö vaan? Tässä vaiheessa kaikki on taputtanut, että oli ensimmäinen temppu, jos ette ymmärtänyt. Joo. Te olette hirveän korrektilla päällä, tietysti kun ette tunne ihan kaikki toisiaan. Yleensä aina tässä vaiheessa joku sieltä möläyttää, että sä pidät kiinni siitä. Kuinka moni on sitä mieltä? No niin, arvasin just. Mutta ei kerrota kellekään, he pidetään ihan tämän kyläyhteisön salaisuutena tää juttu. Tää oli niin ihme juttu kuitenkin pikkupakana. Mä en ymmärtänyt sitä, että isi piti kiinni. Ja päätin samalla, että jonain päivällä minustakin tulee vielä taikuri, uskoa tai älkää. Mutta vielä tänäkin päivällä joka ikinen kuuma ilma. Otan ainakin yhden pitkän lasin kylmää kokista. Tiedättekö mitä yhteistä Helsingin Sanomilla ja Railakkaalla Juhlialla? No ne molemmat kannetaan 4-5 aikaa aamuista kotiin, että se on ihan luonnollista jo. Lapsien mielestä muuten tämmönen sanomalehti äärettömän kuivaa luettavaa. Tarkoittaa siis sitä, että eihän siellä mitään hirveästi semmoista kiinnostavaa on. No jotain mainoskuvia näkyy, mutta nekin on yleensä aina aika ikäviä. On näin väreissä tietysti joo. No, tehdään tästä märkää luettavaa, nimittäin hurautan tämän puolilasia kokista tänne lehden sisään, jotta se on ihan niin helppo, niin teen sen vielä silmät kiinni. Kuka ainakin kastuu tossa, jos ohi menee. Saa kunnon lannotetta Coca-Cola. Okei, mutta vielä sitten semmonen homma, että jota tiedätte miltä minusta tuntuu, niin kun minä lasken 3, 1, 2, 3, niin koko kylä, koko tämä tori laittaa silmät kiinni. Sillä välillä kun teillä on silmät kiinni, niin minä hurautan puolilasia kokista tänne lehden sisään. Onko valmista? Lähtee. 1, 2, 3. Sanoin, että pidetään ne silmät kiinni. Herralla on jo silmät kiinni, onko jo eilen aloitettu. No joo, otetaanpa vielä kertaalleen. Mä luotan teihin yhtä paljon kuin te luotatte naapureihinne, joten 3 silmät kiinni, nyt naapuri voi katsoa sit sä toista, miten luottavaista porukka on. Ja lähtee. 1, 2, 3. Silmät kiinni. Voi avata. Sillä välin kun teillä oli silmät kiinni, minä huudatin puolilasia kokista tälle lehden sisään, ja koska olen taikuri, ei mitään muuta kuin näpsäytys. Ja eipä tuu ulos. Joku tietysti ajattelee, että se lehti on imastunut. Mä voin näyttää sen sisältäkin tyytyväisenä. Lehti on tällä hetkellä sisältäkin myös kuiva. Se on yhtä kuiva kuin teidän uploadit. Kuinka moni piti silmiä kiinni? Käsi ylös. Aika hyvä otanta. Entä miten te muut sitten tämän selitätte? Taikuri, sillä on luonnollinen selitys. Tämä on helppo tehdä, mutta erittäin vaikea ymmärtää, niin nostan yhtä korttia vähän tuolla tavalla noin ylös tuolta pakasta. Niin kuin näette, niin seuraatte siis tuota punaista korttia, joka törröttää tuolla vähän nyt ylhäällä pakassa. Kuinka monen näki, kun laitoin nyt punaisen kortin tänne mahani päälle? Käsi ylös. Hyvä. Muistatte, mitä tarkemmin seuraatte, sen paremmin mulle ja sen huonompi teille. Jos tuntuu, että meni tuolta, mulla on mennyt monta kertaa, kattokaa vaikka. Niin otetaan vielä kertaalleen. Seuraatte siis vain ainoastaan punaista korttia, pidätte tiukasti silmät kiinni punaisessa kortissa, muistatte. Ja kun taikurissa ottaa korttia, näyttää siltä, että kortit menee sekaisin, mutta todellisuudessa punainen kortti pysyy täysin samalla paikalla. Apropos, otetaan tämmönen varioitu tehtävä seuraavaksi. Risti 2 törröttää tuolla, jotta temppu olisi vähän helpompi seurata, koska se on erittäin helppo tehdä, mutta erittäin vaikea ymmärtää, niin nostin Risti 2 tuolta vähän törröttämään. Nyt tarkkana, Risti 2 törröttää tuolta. Kuinka paljon näki, kun laitoin Risti 2 tänne mahani päälle? Käsi ylös. Mitä tarkemmin seuraatte, sen paremmin mulle ja sen huonompi teille.